No miten mä laitan kuoriin tonne, voi luoja! Ei! Mitä sä teet? Ei! Au! Nyrillata! Oikein hyvää päivää ihmiset! Se olen minä, Miska, ja tervetuloa! Tämä on Kokit vaihtoon! Tällä viikolla me ollaan ravintola Wernerissä, jossa on Helsingin suurin avotuligrilli, jota mä todella toivon, että mä pääsen testaa, koska mä oon ihan kikseissä. Mä en oo koskaan mitään kunnon pihvejä grillannu. Ravintola Wernerin kokkina ja tän jakson tuomarina toimii Hannes Tolvanen, joka tulee päättää, kumpi meistä voittaa. Kilpailu ja kilpailu ilman haastajaa, joten hyvät ihmiset, toivotetaan tervetulleeksi tän jakson vieras, somepersona ja oman elämänsä vakituinen hotelliasiakas, Joonas Pesonen. Woo! Moro! Terve! Ootko valmis kokkaa? Kyllä. No, mennään sisälle ja laitetaan meidän kokin takit päälle. Lähetä. Ainakin mä oletan, että saadaan sieltä. Kiitti. Noni, moro! Moi! Eli me ollaan täällä Porista. Hannes Tolvasen kanssa ja sä oot tän paikan keittiömestari. Kyllä vain. Ja sä tuut tänään tuomaroimaan meidän suoritusta, arvostelee meidät, päättää, että kumpi joutuu ikuiseen häpeään ja kumpi kylpee kunniassa. Onko sä ollut kuinka kauan nyt keittiömestarin tää? Mä oon ollut avaukset, eli noin 2,5 vuotta, kun avattiin 2016 syksyllä. Okei, ja millaista ruokaa te teette täällä? No me tehdään, no meillä on avotuligrilli, jossa me grillataan kokonaisia kaloja, lihaa, kasviksia, välimerellisellä makumaailmalla. No, Joonas, sä oot nyt, kauan sä oot asunut hotellissa? Kuukauden. Joo. Ja ootko sä ollenkaan päässyt nyt tän kuukauden aikana keittiöön? Siihen keittiön viereen mä oon päässyt kylläkin, mutta en mä keittiön sisälle ole vielä mennyt. Mä en ole niinku kuukauteen. Niinku mitään safkaa tehnyt? Niin. Onko sulla sit semmonen fiilis, että sä oot nyt jotenkin altavastaajana tässä? Ei suinkaan. Sä sanoit mulle, että sä oot ollut ihan keittiössä jopa duunissa. Ja siis mä oon pyörittänyt pizzeriaa aikoinaan. Siitä on nyt jo 7 vuotta. Ja sit mä oon ollut sous-chefinä myöskin. Mikä on sous-chef? Niinku sushi-kokki vai? Joo, varmaankin. Eiköhän lähetä vähän sit kattelee, että mitä me ollaan tänään tekemässä. Tänään tehdään Hannes Tolvasen oppien mukaan grillattu kilon pihvi, johon tulee messiin hiilellä grillattu munakoiso. Ihan aluksi Hannes kävi munakoisoon tarvittavat vaiheet ja ainekset läpi. Se grillataan tulikuumilla hiilillä, kunnes pinta on palannut, mutta munakoiso on sisältä edelleen mehukas. Grillin jälkeen munakoiso halkaistaan, päälle laitetaan täytteeksi salottisipuli vinagrette, mihin tulee tietenkin salottisipuli, valkosipuli, sitruunan kuorta ja mehu, oliiviöljyä, suolaa, pippuri, hunajaa ja fetajuustoa. Tämän jälkeen munakoiso menee uunin kypsyyn vielä hetkeksi ja annos viimeistellään hasselpähkinöillä ja tuoreella oreganolla. Tällä kertaa Hannes ei meille ihan koko prosessiin näyttänyt, koska valmistus yksinkertaisesti vie aivan liian paljon aikaa. Pihviä nimittäin paistetaan käsituntumalla grillillä useaan otteeseen ja siinä voi mennä jopa 45 minuuttia. Ja sitä ennen meidän pitää ottaa grillikin tulille, että päästään ylipäätään kokkaamaan. Tällä kertaa siis suuri osa kokkausopastuksesta jäi vaan teoriatasolle, joka siis meinaa sitä, että meidän grillitaidot laitetaan tänään todellakin koetukselle. Ei kelloa, ei mittareita, vaan ja ainoastaan kilo laadukasta 6 viikkoa riiputettua naudan entrecotea ja palavia koivuhalkoja. The game is on! Tosiaan Hannes, jos me tehdään aivan päin puuta, meillä ei ole mitään käryä, missä me ollaan tai mitä me ollaan tekemässä, sit sä voit antaa jotain. Puhataan peli poikki. Voit jotain ohjeita antaa tai voi kysyä. Mutta muuten me ollaan aika omillaan. Ja sen voin vielä sanoa, että jos sun tekee mieli vähän improta, laittaa jotain omaa lisää,
vähän paranella annosta, jos sä haluut. Joo. Niin sen voit tehdä. En tiedä, onko se hyvä tai huono asia. Se on susta kiinni. Kisa alkaa nyt! Hyvä. Mä unohdin heti, mitä pitää tehdä. Okei, eli pihvi pois aluksi. Joo. Ja sit tota... Sit otat veitsen täältä päästä kiinni. Ah, okei. Okay. Sitten katot tänne. Hei, mä oon reilu. Hei, 3 salottisipulia. Eli aluksi tota... Mä heti katoin sinne päin. Hei. Aluksi tehdään vinaigrette. Mä en muistanut tuota nimeä. Siis tota... Tympiikö vielä hotelliaamupala? Ei, ja toi on siis älytön kysymys, kun ihmiset kysyy, että missä vaiheessa kyllästyy hotelliaamupala. Mä en tiedä, minkälainen aamupala kattaus sulta löytyy joka aamu kotoa. Tavallaan, että kukaanhan ei pakota mua syömään niin kuin joka päivä niitä juttuja, vaan mä pystyn aina niin kuin tekemään niistä. No mitä mä laitan kuoriin tonne? Voi luoja! Ei hele! Noniin. Oi saakeli. Mä en yhtään ajattele. Ei! Mitä sä teet? Ei! Mun meni reisille jo ensimmäinen asia. Mä oon 3 kohtaa tehnyt ja nyt meni jo reisille. Mä pilkoin sen valkosipulin tänne. Mä pilkoin sen. Mä en siis tehnyt tällä. Noniin. No jos sä haluut sen hyvän lihan maun täysin peittää sun töhöilyllä, niin se on ihan suoma valinta. Mä sanoin, että sä voit improa, mutta... Miska mä muistuttaisin, että tää tulee siihen munakoisoon. Mulla on itellä ongelmana se, tiiäks. Mä laitan aina liikaa maustetta. Tee aina liian tulista, mä aina on silleen, että no ehkä vähän vielä. Ja sit ei maista enää mitään muuta kuin sen mausteen. Hei, ripaus ainoastaan. Ai, mulla taisi just niin mennä koko lihasivu, niin kun mä tein. Hei, mitäs nää sitruunan siemenet? Tää oli nyt semmonen niinku wow, amazing. Auks, tää hirvelee mun käsi hyvin paljon. Au. Paitsi? Hyvä kokki aina maistaa. Ai niin joo. Niin, hyvä kokki. Mä en tiedä miltä pitäis maistuu, koska tota... Sille vinaigrettelle. Viinalle ja kretolle. Okei. Okay. Nyt on vinaigrette valmis. Mä lähden ainakin tekee mun pihviä. Ai niin, pihvi on seuraava. Ai niin, sitäkin me syödään. Okei. Se ei maustu sitä oikein. Häh? Ei mitään. Hetkonen, milläs mä käännän tätä? Niin sä voit säätää tuon taso alemmas. Tän tolleen testataan. Au! Eli pihvi, 2 minuuttia ja puoli. Mitä sä töhöilet siellä? Mitä? Kuule... Noudata ohjeita. Ei hitto! Noniin. Varmaan helvetin hyvä makuinen pihvi tulossa. Jos on niinku makunystyrät valmiiksi polttanut. Menis tähän suolaan? Joo. Menis. Suolaa. Kunnolla vielä. Oi. Sille, laittatko sitä sormisuolaa siihen? No. Sä pitää tuo tunteella. Sulla on selkeästi vähän vähemmän tuota suolaa nyt tuossa, mä en tiedä. No siis sä laitoit sitä tavallista suolaa, kun piti olla sitä yrttisuolaa, jonka tää ravintola on erikseen tehnyt tuota pihviä varten. Et Miska, tiedätkö mitä näyttää täydellinen pihvi? Tuu kattoo. Ai niin, se piti tälläkin tehdä! Ai saakeli! Miten voi olla mahdollista, että unohtuu näin yksinkertaiset ohjeet? Se näyttää todella hyvälle. Mä tain lähteä sen munakoison kimppuun. No lähde. Tuntuu jotenkin brutaalille heittää tää vähän niinku koivuhalon lailla tonne. Ehkä mä kunnioitan tätä munakoisoa ja mä vien tän sinne. Et uskalla tuota koskea tuommoista hiiltä. Mutta eikö me tehdä semmoista kaunis? No tota... Tää voisi vielä Kiasmaan suorastaan. No joo. Tähän on pakko tulla tähän väliin. Mä en keksi siis muutakaan kohtaa. Siinähän kuin on. Tän. Pitää siihen vähän savustumaan piffit.
Onkohan näitten nyt pakko mennä näittenkin uuniin? Mä heitän Inasen ties tota... Mä heitän Inasen hiiltä vielä. Inasen halkoi. Kaikki mausteet siellä on jo. Tää kyllä ei helemää tuo tätä itse. Siis ootko nähnyt näin kaunista asiaa? En mä edes katso sitä. Herran muistiin. Katsotko sä psyykkaat mua, jos sä näytät sen? 4 minsaa. On tää ainakin... 4 minsaa. Kai. Iso keli, tää on kuuma. Se ois kuule miska siinä. Sulla on ready? Joo. Valmistaudu tappio. Voiton juhliin sinne 16 kerrokseen. 16? Joo. Okei, se vähän muuttuu joka kerta. Siellä on katsonut allas saunalla. Niin. Aivan. Kuten huomaatte, niin osaatte varmasti sanoa, kumpi on niinku meikäläisen ja kumpi on miskan. Täydellinen! Täydellinen! Mä en halua sanoa mitään, mut mä oon aika varma. Elä sano. Mä oon aika varma, että noi pähkinät piti laittaa vasta jälkeenpäin tohon. Oliko tää pihvit? Pihdit jossain. Sun muut tuli vasta jälkeen. Joonaksella on aika palaneen näköinen toi, joten mä toivon, että mä teen nyt tän oikein. Aika palaneen näköinen. Jätkä ei tunnista niinku... Ja Joonas väärin, koska... Kypsää palaneesta. Skapa saattaa olla tästä kiinni. 1, 2, tulee hyvä. Tulee hyvä kakku. Elää tulee. Toi on sikakuuma. Ouch. Aika hyvän näköinen. Ei riitä voittoa. Mä tykkään mun pihvit mediumina. Siellä se on punainen vielä vähän, mutta tota... Ite dikkaa tämmöset mediumista. Mä en tykkää. Sulla on toi raastin käy. Ihan sairaan hyvä. Mä pidän tästä tiiäks kiinni. Joo. Ja toi näytti todella ammattimaiselle. Siis niinku... Mä en suomannut, että mulla on tää kädessä. Mä vaan otin eka asia, mikä... Kato miltä se näyttää, kun se ei oo palannut. Mä käyn hakemaan itselleni vähän. Mä itse tykkään siis tulisesta ruuasta. Aha. Mä voin sanoa, että tätä ei pelasteta enää yhdelläkään niinku ekstra yrtillä, mitä se koittaa löytää tuolta. Eikö se ole yhtään semmonen fiilis, että toi olisi ehkä kannattanut puoli tuntia sitten lisätä? Ei, kato kun... Tää on semmonen ihan minimaalinen, pieni semmonen, että tulee semmonen... Okei, tosta tulee kaunis väri. Siis sä elät kyllä reunalla, niin sanotusti. Tää on niinku living on the edge. Siinä on mun annos. Se on nyt ready. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Kakkossijasta. Että sä onnittelit jo tälleen voitosta etukäteen. Joo. Tori. No niin. Hyvää päivää. Me tuotiin sulle vähän ruokaa. Toivottavasti sulla on nälkä, koska tässä on pari kiloa pihviä. Lounas aikaa olla jo. Niin, totta. Mä siis tein tismalleen niillä ohjeilla, niillä maustemäärillä, sillä aikataululla, minkä sä annoit, niin ton teidän annoksen. Munakoiso, kato ensin. Joo, se on vähän palanut. Pähkinät, yes. Uunin jälkeen, ne palaa siellä, kun niissä on sen verran rasvaa. Yes. Samoin toi oregano on vähän palannut tonne nyt. Vähän. Ai sä laitoit, kato... Vähän. Ai sä laitoit siihen kanssa päälle vähän. No kato, mä kotiin korjata tilaa. Huomasin, että ne on palannut. Tää on hyvän makuinen. Pihvi. Hyvän makuinen. Hyvä suola. Ei oo yhtään liikaa. Mut toisaalta en lisäiskään yhtään. Yeah. Hyvä suoritus. Nyt tulee sit tää mun annos. Ja mä oon ottanut tässä kieltämättä ehkä vähän taiteellisia vapauksia. Mutta säkin otit. Mut vaan ilman, että sä tajusit sitä. Yeah. Mä sen taan hiffannut sen. Ja tosiaan lisäsin siihen vähän hunajaa ja cayenne pippuria, koska oliko se joku syy saada hunajaa ja cayenne vielä? Koska mä ajattelin, että siis makee ja tulinen on semmonen aika toimiva kombo. Tää on sen näköinen, kun tää olisi jopa täällä ravintolassa. Oi. Sulla on pähkinät ja oregano laitettu sen jälkeen, kun se tuli uunista. Hyvä värinen toi, ei ole palannut. Sulla tuli vähän tämmönen medium plus. Ehkä jopa jostain kohtaa well done täältä.
Tää on ehkä vähän makee, mutta sopiva raikas kuitenkin. Tosi mehukas pihvi. Suolaa ehkä olisi voinut olla enemmän. Se, ai enemmän? Se yrtti suola ehkä olisi tehnyt siinä alussa sen jujuin. Nyt on sun vaikean päätöksen aika. Tai vähemmän vaikea, en tiedä. Kyllä. No, molemmat teki hyvää duunia. Molemmat saa semmoisen annoksen, mitä pitikin tehdä. Ne näytti ihan hyvältä. Ja ne myös maistui molemmat hyvältä. Oli vähän eri kypsyyksiä. Oliko just ne, mitä lähdettiin hakemaan. Kuitenkin maku ratkaisee, niin voittaja on Miska. Ah! Oh, yes! Ole hyvä. Oi, kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Ai, että, kiitos. Ai, hei. Kiitos paljon. Hyvä, hyvä skaba. Hyvä skaba. Kyllä niinku, jos et olisi varmaan kärtsännyt sitä, niin mä veikkaisin, että sä olisit ehkä saattanut voittaa. Koska siis mä maistoin sitä sun pihviä. Sulla oli kyllä enemmän suolaa siinä. Joo, mutta joku kuunteli ohjeet, toinen ei. No, mutta ei kai siinä. Kiitos paljon ravintola Wernerille ja Hannes sulle. Kiitos. Että tulit tuomaroimaan ja vieraalle Joonas. Kiitos. Nähdään ensi viikolla. Kiitos paljon. Se on moro. Semi.